No kuka sä oot? Abdelmajid. Abdelmajid. Okei. Ja mistä päin sinä olet? Mistä sä oot? Somaliasta. Somaliasta, okei. Afrikasta. Okei. Etelä-Afrikasta. Etelä-Afrikasta. Onko se Etelä-Afrikka? Itä-Afrikka? Se on Niin, Itä-Afrikasta. Itä-Afrikka. Joo, Ei mitään. Itä-Afrikasta, joo. No, sä asut tietysti Etelä-Somaliassa. Mogadishu on. Onko se Kyllä. Keski-Somalia? Ei kesken. Se on etelä. Joo. Etelä-Somaliassa. Joo, se on. No, kerro, sulla on joku tämmöinen. Onko se totta, että siellä Somaliassa, että runot, niillä on tärkeä yhteiskunnallinen rooli? Eli jos minä menisin sinun kotiin ja söisin sinun kotona, että sinä voisit kiittää minulle niin kuin jonkun runon kanssa, eikö niin? Kyllä. Joo. Onko se pitkiä ne runot tai lyhyitä? Se riippuu ikästä. Joo. Jos sinä olet aikuinen ihminen, voi olla erilainen. Jos on lapsi, voi olla erilainen runo, joo. Että voi olla pitkä, lyhyitä, riippuu, eikö niin? Kyllä, joo. Ihmisistä. Joo. No mitä sä kerrot meille tänään? Lasten runoja. Okei, lasten runoja, joo. Että kun me olemme pieni, ja kun me olemme pieni, perheet kertovat meille pieni runoja. Ja minä muistan yksi runoja, eli kertoo, se ei totta, mutta niin. Se on leijona niin. ja kolme mies, mikä lehmämies. Okei, eli tämmöinen karjan paimen, eikö niin joku? Vauva. Okei. Joo. Ja yksi lehmämies on valkoinen, yksi on musta, yksi on roskea. Ja he ovat yhdessä ja leijona tulee heidän mukaan. Ja sitten leijona ja kolmasta lehmästä tulevat yhdessä. Ja leijona haluaa syödä kolmasta, mutta hän ei voi syödä yhdellä kerralla. Mutta hän ajattelee ja hän sanoo, yksi valkoinen lehmä menee syömään ihan muut paikka. Ja tulee yksi leijona ja kaksi lehmämies. Ja leijona sanoo, minä ajattelen, että valkoinen lehmä, hän ottaa meille ongelmia. Onko se valkoisen omistajan? Onko se lehmä valkoinen? Lehmä on valkoinen, Okay. Se on kolme. Okay. Yksi valkoinen, yksi musta, yksi ruskea. Okay. Ja he ovat leijonan kanssa. Valkoinen menee pois. Ja leijona sanoi, että meillä on ongelma, että valkoinen voi kaikista näkee yöllä. Jos on pimeä, valkoinen se on helppo näkee muut eläimet. Se häiritsee meillä, me emme ole yhdessä. Mitä me teemme? Ja kaksi sanoi, että okei, me emme halua mennä. Ja leijona menee, hän syö. Sitten vielä kaksi. Ja toinen päivä leijona ajattelee sanoa, että musta menee pois, syö ihan muut. Ja hän tulee puhua ruskean kanssa ja sanoo, meillä on ongelma, että musta voi näkee päivällä. Kaikki voi näkee, kaikki muut eläimet, leopardi, elefantti, voi näkee helposti. Me emme halua tämä musta, että olla meidän kanssa.
Ja ruskea sanoi, että okei, siinä on hyvä. Ja leijona menee ja syö musta vain yksi ruskea nyt. Leijona tuli takaisin ja hän aloittaa syö ruskea. Ja ruskea sanoi, minä en ole kuollut tänään. Minä olen kuollut, jos kuollut ensimmäinen valkoinen lehmä. Ja sitten minä olen kuullut, ei ole tänään. Ja sitten loppuu. Okei. No mitä se tarkoitti siinä lopussa, että tavallaan... Se tarkoittaa, että asia voi tapahtua, jos jotain tapahtuu, sinä voit tehdä jotain, että ei tapahtunut. Sä voit niinku estää jotain pahaa tapahtumaa. Joo. Sinä näket jotain pahaa tapahtuu ja sitten sinun pitää ajatella, että miksi ja mitä pahaa voi tehdä minulle. Ja sitten aloittaa, että ei tapahtu enää. No miten se lapsi oppii sun mielestä tuon sadun tai runon kautta? Lasten oppii, että ei kukaan voi tehdä pahasta heille. Joo. Heidän pitäisi olla Varovaisia. Joo, varovaisia. Okei, eli estää vaaraa. Kyllä, estää Okei, tämä on se juttu. Joo, siinä, joo. Voisitko kertoa meille vaikka somalin kielellä tämä tarina? Kyllä. Okei, voisitko kertoa? Somalin kielellä. Joo, kyllä. Miten se kuulostaa? Somalin kielellä. Niin, kyllä. Okei. Waxaa jiri jiray 3 libaax iyo 3 dibi oo dibiyaal waaweyn ah. Midna uu cad yahay, midna uu madow yahay, midna uu gaduudan yahay. 3dii dibi waxay banaanka cawska waxay ku cuni jireen duurka. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa ku soo biiray libaax. Marka libaaxa wuxuu rabaa inuu cuno 3dooda, laakiin hal mar ma wada cuni karo. Wuxuu u baahan yahay 3dooda inuu kala dilo oo midba gaar u cuno. Libaaxii wuu fikiray, maalintan wuxuu la imaaday fikrad wuxuu ku yiri dibiga cad maalin habeenkii waa la arkayaa oo xayawaanada kale inay arkaan laga yaabaa sida maroodiga iyo wixii lamid ah. Waxaa u baahannahay inaan libaaxaas cad iska fogeeno. Labadii kale waxay dhaheen okay, libaaxan maadaama uu saada sheegto uu yahay naga fodee. Okay, oo dhahay libaax intuu wareegsado dibiga cadaayo soo noqday markaas. Bas markuu soo noqday labadii dibi oo madowga ahay iyo midkii kale oo guduudnaa uu imaaday. haddana maalmad ka mid ah dibigii madow waa baxay, wuxuu aaday duurku aaday. Bas libaaxii wuu fikira marka dibigii guduudnaa uu imaaday, wuxuu dhahay dibiga madow maalintii banarka waxa macquul in la arko iftiinka maalintii macna dibiga madow waa la arkaya. Marka waxa u baahanaa dibiga madow inaan iska takhalusno. dibigii guduudnaa wuxuu dhahay okay, waa fikrad fiican waay. dibigii libaaxii intuu baxay wuxuu soo cunay dibigii madow waa soo noqday. dibigii guduudnaa uu imaaday. dibigii guduudnaa iyo libaaxa kaligiisa moogtahay muxuu iska celin karaa waxba. dibigii guduudnaa haddana ku soo jeesto oo inuu cuno bilaabo. dibigii guduudnaa markaas asoo sii dhamanaya wuxuu dhahay hadda ma dhimanin ee waxaa dhintay maalintii dibiga cad la cunay. sheekadiina sidoo ku dhamaatay. Hienoa, kuulostaa hyvältä. Se on vähän niin kuin... Siinä ei ymmärtä mitään. Hei, mikä tämä digi tarkoittaa? Se ei dibi. Dibi, joo. Se on lehmämies. Dibi on se karjanpaininen. Karjanpaininen, joo. Eli hän on karja ja... Kyllä, ja hän on vahva ja... Joo.